everybody. I'm Everton de Oliveira, the Professor Agua from the Groundwater Project. And I'm very glad to bring to you another translation for the book, Wally and Diana. Kids need to learn about groundwater, and it's a great collaboration from the two nice ladies from Finland. Thank you very much for coming. Welcome. Let's start telling a little bit about yourself and how groundwater came into your life, please. Meitä pyydettiin kertomaan itsestämme ja miten meidän pohjavesi-innostus elämässä alkoi. Ja mä voisin aloittaa. Lapsena minun haaveammatti oli eläinlääkäri ja kuitenkin minä päädyin sitten hakemaan maantiedettä lukemaan ja päädyin sitten loppuun perin geologian opiskelijaksi. Ja geologiahan Suomessa on tosi mielenkiintoista, kun meillä on ikivanha kallioperä ja sen päällä todella nuori maaperä. Ja tein lopputyöni potsolin muodostumisesta eli maannosmuodostumisesta glassifluviaalisessa eli tällaisessa hiekka- ja soramuodostumissa. Ja opiskelujen jälkeen sitten päädyin valtion palvelukseen ja siinä vaiheessa pohjavesi tuli mulle erittäin merkitykselliseksi. Eli mä näen paljon työssäni, että pohjavettä ei oikeastaan muistettu, koska meillä on Suomessa tuhansien järvien maa ja vettä on enemmän näkyvissä, kun ajatellaan, että maan alla olisi, mutta se itse asiassa on päinvastoin, eli meillä on pohjavettä enemmän maan alla kuin järvissä ja joissa on vettä. Ja mä niin kuin havahduin tähän työurallani ja halusin sitten ruveta vaikuttamaan myös työn ulkopuolella niin, että pohjaveden merkitys ymmärrettäisiin paremmin. Ja kun mä olin vuorotteluvapaalla vuonna 2014, niin silloin mä päätin ruveta kirjoittamaan blogia pohjavedestä. Ja mahdollisimman yksinkertaisella kielellä, että siellä ei olisi mitään vaikeita termejä ja näin, että suuri yleisö ymmärtäisi ja kaikki ymmärtäisivät, että mitä se pohjavesi oikein on. Eli perustin blogiin ja sitten myöhemmin Facebook-sivun. Ja sen nimi on Aarre Allamme, eli tervetuloa tykkäämään. Eli mä haluan työni lisäksi myös vaikuttaa suureen yleisöön ja että kaikki tietäisivät, mitä pohjavesi on ja mikä sen merkitys on. Okay, Miriam, please. Kiitos, thank you. Eli tosin minun osalta taas, niin miten matka alkoikaan, niin siinä vaiheessa kun lapsena tosiaan jo jonkin verran, kuten täällä Suomessa monet on niin mökkeillessä ja siinä, niin mietin, että luonto on ollut osa elämää jo pienestä saakka ja siinä mielessä tuo luonnontieteiden opiskelu oli vahvana jo suunta ja sitten kun mietin, että miten sitä opiskelin, niin 2 tutkintoa, niin geologiaa ja pohjavesigeologiaa ja toisena tutkintona maisemasuunnittelu. Ja siinä ajattelin, että siinä vaiheessa kun lähdetään rakentavaa kaavoitusta, niin halusin, että kun rakennetaan, niin miten tehdään sitä kestävää rakentamista huomioiden sitä, että meillä Suomessa kun on näitä ohuita maakerroksia, niin oikeasti, että miten sitä voidaan tehdä sitä kaavoitusta, että miten tehdään se oikea, että kun johonkin kuitenkin pitää huomioida asutus ja sitten taas kasvava tarve, että mihin sitä tehdään ja missä on oikeat ne haavoittuvat pohjavesimuodostumat, niin mihin suuntaan mennään ja miten tehdään tämä asiat, jotta me oltaisiin oikeasti tekemässä oikeita asioita oikeaan paikkaan. Ja siinä mielessä niin mun oma mielenkiinto lähti siihen, että tavallaan haluaisin olla täällä niin kuin sanotaanko hallinnon puolella suunnittelemassa sitä, että miten voidaan tehdä oikeita ratkaisuja pitkällä tähtäimellä. Ja olenkin sen vuoksi ollut täällä ympäristöhallinnon tai ekat 16 vuotta olinkin hallinnon puolella ja nytkin täällä valtio-organisaatioissa sitten pyörin tekemässä näitä pohjavesien edestä puolesta tavalla tai toisella ollut eri tavalla ja nimenomaan harkiten näitä, että miten me tehdään pitkällä tähtäimellä asioita pohjaveden puolesta eri lailla vaikuttamassa asioihin. Eli kestävä pohjaveden suojelu tavalla tai toisella.
how was the experience of translating your knowledge and talking to children, talking about groundwater to children? How was that experience? How you managed to do that? Ja toinen kysymys oli, että minkälainen kokemus oli tämä kirjan kääntäminen nimenomaan lapsille ja voidaanko samanlaista vapaaehtoistyötä myös muille suositella. Ja minun mielestäni, että meillä on suomenkielistä pohjavesikirjallisuutta, niin on aivan niin kuin välttämätöntä. Ja niin kuin tuossa aikaisemmin sanoinkin, niin pohjaveden merkitystä niin kuin veden kiertokulussa ei Suomessa ihan täysin ole ymmärretty. Ja sen takia me tarvitaan niin kuin suomenkielistä kirjallisuutta, jotta myös sellaiset, jotka ei ole niin kuin, ammattilaisia pohjavesiasioissa, niin pystyvät niin kuin pääsemään tämän tiedon äärelle. Et Suomessa tahtoo olla niin, että pintavedet saa kaiken huomioon ja pohjavesi unohdetaan. Ja tämä kirjan kääntäminen oli tosi jännittävää ja joidenkin pohjavesigeologisten termien kääntäminen suomeksi oli hieman vaikeaa. Ja me Mirjamin kanssa tosiaan moneen kertaan mietittiin ja käänneltiin niitä termejä ja sanoja, että miten lapsille voi esimerkiksi kertoa tämän kirjan nimen, joka on englanniksi Adventure to the Saturated Zone. Ja sehän on suomeksi, että tuo saturated zone on kyllästynyt vyöhyke. Se on niin kuin hydrogeologinen termi. Mutta siitä voi lapsi saada sellaisen käsityksen, että mikä kyllästysvyöhyke tämä nyt on, jos se olisi tylsää. Niin eihän me voitu käyttää esimerkiksi sitä oikeaa termiä, vaan meidän täytyy sitten kääntää se niin, että tämä seikkailu kohdistuu pohjaveden pinnan alle. Niin sehän on tosi mielenkiintoista. Lapsille mennään pohjaveden pinnan alle, että mitähän se sellainen on. Eli meillä oli hieman vaikeuksia niin kuin löytää sellaisia termejä, jotka myös sitten lapsille olisi kiinnostavia, mutta kuitenkin kertoa se asia siitä, että miten se taivaalta satava vesi imeytyy sinne maaperään ja päätyy pohjavedeksi ja kulkee sitten siellä maarakeiden välissä sinne purkautumisalueilleen, eli sinne vesistöihin. Mutta todella kiinnostavaa ja voin suositella kyllä käännöstyötä myös muille vapaaehtoisille, jos Suomesta löytyy innokkaita, niin ilman muuta mukaan Groundwater Projectiin. Mirjam. Jep, tässä tosiaan niin kuin oli ihan mahtavaa tässä niin kuin, säkin ihan nauraa ja miettiä näitä sanoja ja itse koin tosiaan, kun tässä tavalla tiesi ja olin niin kuin kysynyt, että okei, että miettii, että heti aina sitä, kun Suomessa niin paljon tehdään näitä opetussuunnitelmaan liittyviä, että millä luokalle ja tiedettiin, että se on suunnilleen 4-luokkalaisille ja sitten kun tässä kirjassa on niin mahtavat nämä kuvitukset ja siinä niin kuin oppii niin kuin kuvituksen kannalta ja vähän tämä tarina, mikä on niin kuin suloinen, että se menee jo nuoremmalle yleisölle, että sitä luetaan varmaan nuoremmalle ja siinä mielessä siinä on paljon aikuisillekin opetettava tai siinä, että okei, että tämä tarina uppeaa vanhemmallakin, että miten tämä menee siihen kokonaisuuteen, niin tässä oli niin kuin paljon, mitä pystyi miettimään, ja sitten kun kirjan takana on kuitenkin tätä sanastoa, niin tehtiin siitäkin sellaista niin kuin sanaston myötä, että siitä että löytyy se terminologia riittävän niin kuin sanaselitteisesti. Siinä onneksi Annella oli jo kokemusta, kun hän on tehnyt niitä aiempia sivustoja siitä, että miten se helpotetaan ymmärrystä tällä, niin tämä oli kyllä ihan todella miellyttävä projekti ja siinä sai niin kuin sukulaiset ja kaikki kansiksi. Muutamat kertaa kysyttiin, että no miltä tuntuu, onko riittävän hauskaa tai mukaansa tempaavaa, niin että oli kyllä ja todella miellyttävä kokemus ja päinvastoin, että meillä, jotka niin Pohjavesijaoston porukka, joka tätä sai koina, että saadaanko me jo täältä lukea, niin ihmiset on kyllä toivottavasti tämä nyt sitten lähtee ihan mukaansa, että yritetään saada tätä jollakin lailla nyt sitten jalkautettu ihan kunnolla, että kun tämä vihdoin ja viimein saadaan nyt sitten
niin kuin PDF-nä julkaistu ja katsotaan, miten tämä saadaan etenemään. Että on ollut ihan mahtava kokemus. And what about the names? How do you pick the names of Wally and Diana in Finnish? Joo, hän kysyi, että miten me valittiin nämä Wally and Diana nimet sitten suomeksi. Ja mehän valittiin Leo ja Venla pääosan esittäjiksi tähän tarinaan. Ja se lähti ihan siitä, että katsoin internetistä, että mitkä on Suomessa noin 5-7-vuotiaiden lasten yleisimmät etunimet, niin valittiin sieltä sitten sopivat kauniit nimet Leo ja Venla. Ja Venla vielä sitten mukavasti rimmaa siihen koko nimeensä, jota siinä kirjassa käytetään, eli Venlan vesipisara, niin sehän rimmaa niin nätisti, niin se valittiin ihan siitä syystä, että se kuulostaa hyvältä. Ja mun toive oli, että mahdollisimman moni lapsi pystyisi niin kuin identifioitumaan tai samaistumaan näihin hahmoihin niin kuin jo nimensäkin kautta, kun on sitten sama nimi. Miriam, want to say something? No, joo, tähän ei lisättävää. So, would you recommend your experience to other volunteers in the world, please? Eli hän kysyi, että voidaanko me suositella muillekin tätä vapaaehtoistyötä kirjojen kääntämisessä tässä Groundwater Projectissa. Ja ehdottomasti voin suositella, koska ensinnäkin pohjavesi on oikeastaan niin tärkeä asia tässä nykyisessä maailman tilanteessa, jossa ilmastonmuutos on jylläämässä ja vesivarat ovat vähentymässä maapallolla, niin meidän on ehdottomasti ymmärrettävä se, että 99% käytettävissä olevasta makeasta vedestä on nimenomaan pohjavettä. Ja miten me kohdellaan maata, eli maan pintaa, niin me kohdellaan samalla tavalla vettä, koska se maanpinnan kautta se vesi imeytyy sinne pohjavedeksi ja sitä kautta vaikuttaa myös vesistöihin. Eli ehdottomasti voin kannattaa niin kuin ensinnäkin tämän tärkeyden takia, että tämä hanke on niin tärkeä, ja vielä sen takia, että on todella mielenkiintoista osallistua tällaiseen vapaaehtoistyöhön, jossa käännetään erittäin hyviä kirjoja englannista suomeksi, ja että me saadaan niin kuin sitä tietoa, mikä tuolla maailmalla on, niin jalkautettua myös Suomeen. Et ehdottomasti suosittelen. Kyllä, joo, todella lämpimästi suosittelen. Ja tässä kuten kaikessa vapaaehtoistyössä, niin tämä oli niin hyvin järjestetty tämä kyseinen, niin tämä loi ja tietenkin tämä vesi ja vesiaihe ja pohjavesiaihe, niin kuten voin vain yhtyä kaikkeen, mitä Anne sanoi, niin tämä tärkeys tällä aspektilla tietenkin tämä nyt on meille, niin kuin Annen kanssa, meidän osa substanssissa, mutta kaiken kaikkiaan vesi maailmalla, niin kaiken kaikkiaan tämä työ oli miellyttävä kokemuksena. Kaikki oli järjestetty niin hyvin, niin ehdottomasti voin todella lämpimästi suositella kaikille. Thank you. So, could you please leave us some good words about how the world needs groundwater and the importance of the Groundwater Project, please? Se viimeinen kysymys oli, että kuinka tärkeä tämä Groundwater Project oikein on ja voidaanko suositella sitä. Ja mehän jo oikeastaan vastattiinkin äsken jo tähän kysymykseen, eli pohjaveden merkitys on maailmassa niin tärkeä, että tämä projekti on aivan mahtava. Ja tämähän lähti 2015 liikkeelle, eli tuo Freeze and Cherryn kirja Groundwater saatiin takaisin niin kuin tekijöilleen, että he antavat sen niin kuin oikeudet sitten maailmalle ilmaiseksi käännettäväksi. Ja tämähän on aivan huippuajatus.
ja aivan valtavasti ihmisiä eri puolilla maailmaa on jo tässä projektissa mukana ja mahtavaa, että Suomikin on nyt sitten tässä projektissa mukana. Joo, kiitos tässä oikeastaan. Jatkan, kuten todettiin Annen kanssa, että pikkasen vähän ennakoitiin jo vastaan äsken, mutta että lisäisin tosiaan, että ehkä niin kuin sen vielä, että kuten tosiaan, että maailmassa on paljon tätä veden tärkeyttä ja tämä piilossa oleva kulta, miten jo aiemmin kysymyksessä oli, niin ehkä tätä Suomen tosiaan piilossa olevaa tätä matalien pohjavesien ja kaikkialla maailmalla niin kuin tätä veden tärkeyttä, niin se, että kuivuus ja sään ääri-ilmiöt, miten ilmastonmuutos tuottaa ja se, että miten painottaen sitä, että miten paljon meillä Pohjoismaissakin miten tämä ilmastonmuutoksen vaikutuksiin pitäisi varautua ja muualla, että tämä on tietenkin maailmanlaajuinen projekti ja miten siinä, että miten huomioidaan se, että pohjaveden ymmärtämiseen ja miten se vaikuttaminen lähtee jo siitä nuoresta iästä, jotta voidaan vaikuttaa, että suuremmaltikin, että tieto, sehän se ainoa, että tiedolla sitä vaikutetaan ja ymmärtämisellä, niin tämän tyyppisillä projekteilla me pystytään vaikuttaa ja vapaaehtoisilla sitä jalkautetaan, että se on sekä tiede ja sitten yhtä lailla myös se niin kuin vapaaehtoissektorilla sitä autetaan, niin se on se, millä me yritetään vaikuttaa kaiken kaikkiaan. Ja hyvillä ihmisillä ja tämän tyyppisillä sitä pystytään. Ja vapaaehtoisvoiminhan tällaisia saa myös hirvittävän paljon, ja sitähän nämä niin kuin NGOt, jotka on täällä, ei viranomaissektorilla tällaisia vapaaehtoistöillä, sitä pystytään edesauttamaan paljon. Thank you. I would like to thank you very much for our work well done. And definitely we need more Anne and Miriam around the world, because work of people like you does make the world a better place for us to live. Thank you very much. Congratulations for a job well done. Thank you. Thank you very much. Thank you. And we need more Evertons too. Thank you, ladies.